Jee, ARG-orkesterista Kellonen Jari tässä, terve. Imperiumissa oli ARG-kisaa, missä kysyttiin, että mistä se ARG-lyhenne niin kuin alun perin on tullut. Ja vaihtoehtoja oli monta, mutta oikea vastaushan on B, eli alun perin ARG tarkoitti Anarchy Rules Games. Aku Raska Group ja Unset Rotten Grave Cards otettiin käyttöön vähän myöhemmin, mutta eka keikka muun muassa vettiin Anarchy Rules Games nimellä. Arken puolesta kiitän kaikkia osallistuneita ja ennen kaikkea onnea voittajalle. Se on Öjö.